Okei, eli ensimmäisenä tehtävänä meillä oli 2 potenssiin 4. Niin mitä tämä tarkoittaa? Kakkosia 4 kappaletta. Tämä ei ole sama kuin 2 kertaa 4, vaan tämä on 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2. Ja nyt voit joko ajatella niin, että tässä tulee 2 kakkosesta tulee 4, eli saadaan 4 kertaa 4 on 16. Tai sitten lähdet katsoa 2 kertaa 2 on 4, 4 kertaa 2 on 8 ja 8 kertaa 2 on 16. Eli 16 joka tapauksessa saadaan vastaukseksi. Sitten miinus 2 potenssiin 4. Niin nyt muistetaan, että tämä on sama asia, miinus 2, miinus 2, miinus 2 ja miinus 2. Niin nyt jos meillä on negatiivisia lukuja parillinen määrä kappaletta, niin saadaan positiivinen vastaus. Eli miinus 2 kertaa miinus 2 on 4, miinus 2 kertaa miinus 2 on 4, ja sitten kun lasketaan 4 kertaa 4, 16. Voitan tuon välivaiheen tuohon. Eli nyt ne miinukset jää sieltä pois. Nyt jos meillä olisikin vaikka 3 siellä, niin tulisi pariton määrä miinuksia, saataisiin negatiivinen vastaus. Sitten 2 potenssiin miinus 3, eli mitä tämä miinuspotenssi tarkoittaa? Se tarkoittaa, että me jaetaan, sieltä tulee 1 jaettuna 2 potenssiin 3, ja sitten meidän pitää osata laskea 2 potenssiin 3, eli siellä on 2 kertaa 2 kertaa 2, saadaan 1 jaettuna 8. Okei. Sitten toisena tehtävänä oli tämmöinen, eli a kohta x toiseen kertaa x kolmanteen. Niin mä suosittelen, että koetat ymmärtää, mitä tässä tapahtuu. X toiseen on x kertaa x, x kolmanteen, x kertaa x kertaa x. Ja sitten mä lähden katsomaan, no kuinka monta x siellä on 5 kappaletta, eli x potenssiin 5. Ja sitten jos sulla olisi vaikeammat luvut täällä, niin sitten sä miettisit, että hei, no mitä sä teit näille 2 plus 3 on 5. Eli jos mulla olisi ne vaikeimmat luvut, niin sitten mä voisin käyttää tätä sääntöä, että hei, ai niin mun piti laskea yhteen nämä eksponentit. Eli tällaista mä oon itse käyttänyt, mä oon ottanut tänään esimerkiksi itselleni, mietin, että ai niin mä teen näin, ja sitten ai niin mitä mä teen näille, no mä lasken eksponentit yhteen, ja sitten jos mulla on joku semmoinen vaikeampi, vaikka x potenssiin 27 kertaa x potenssiin 52, niin sitten mun ei tarvitse ruveta kirjoittelemaan niitä kaikkia x:iä sinne, vaan mä voin suoraan laskea eksponentit yhteen ja saada x potenssiin 79. Noin. Ja sitten oli b kohta x viidenteen jaettuna x toiseen, niin samalla tavalla taas, otetaan sitä ylimääräinen tuolta pois, 5x ja sitten 2x. Ja mitä me voidaan tehdä aina murtoluvuille, me voidaan supistaa. Supistetaan 2x pois, niin mitä sinne jää? Sinne jää x3. Mitä mä tein näille luvuille? 5 ja 2, niin me vähennettiin. 5 miinus 2 on 3. Niin nyt jos mulla olisi taas vaikeampi tehtävä, joku x potenssiin 109 jaettuna x potenssiin 100 vaikka, niin mun ei tarvitse ruveta piirtää sinne 109 ja 100x, vaan mä voin vaan miettiä, että ai niin, mä vähennän, eli 109 miinus 100, ja saan sieltä x potenssiin 9. Okei. Sitten oli vielä c-kohta, eli siellä oli tuo x toiseen kolmanteen, ja nyt lähtisin miettimään, että okei, mulla on tämä x toiseen, niitä 3 kappaletta. Jos mä vielä haluan kirjoittaa tämän, niin mä tulisi tänne x kertaa x, x kertaa x ja vielä yhdet. No paljon näitä nyt oli? 6 kappaletta, eli meillä on x potenssiin 6. Ja taas se oikotie on se, että me vaan kerrottiin noin keskenään 2 kertaa 3 on 6, koska täällä on nyt 3 kahden ryhmää näitä x:iä. No niin, nyt bonukseksi täällä ei ollut, mutta muistetaan, että x potenssiin 0 aina 1. Silloin kun se x ei ole 0, eli 0 potenssiin 0 ei tarkoita mitään. Tämmöinen bonus vielä tänne.